Kuvittele paikka, jossa kaksiulotteinen maailma koettelee todellisuuden rajoja. Paikka, jossa tavallisista ihmisistä kasvaa arjen sankareita. Sankareita, jotka kesyttävät leijonia sekä taistelevat haluamastaan hain lailla. Siinä paikassa etäisyydet katoavat ja sisarukset löytävät toisensa. Se on paikka, joka paljastaa yhden ihmisen tarpeellisuuden ja merkityksen ympäristöönsä. Siinä paikassa kuka tahansa meistä voi nousta koko kansan ihailun kohteeksi älykkyydellään, kyvyllään hallita mahtavia voimia tai luomalla jotain satumaisen kaunista. Tämän maailman ytimessä entisen videovuokraamon myyjän kirjoitusten hahmot heräävät henkiin. Ja miehet ovat miehiä, vaikkakin vihreitä ja suuria. Vihreät arvot ovat tärkeitä myös muille tämän paikan henkilöille, kuten myös terveys ja matkailu. Ja kuten omassa ajassamme, niin myös tässä paikassa sankaruus ilmenee monin tavoin. Ahkeruuden, voiman, nopeuden sekä lentokyvyn myötä. Tämän paikan sankaritarinat ovat jokaisen meistä saavutettavissa. Syksyllä 2007.